Tervetuloa tämän vuoden ensimmäiseen Pelicans TV:hen ja luvassa on jälleen vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Ja ensimmäisenä niitä takaavat Pelicansin toimitusjohtaja Ilkka Kaarna, tervetuloa. Kiitos. Ja valmentaja Pasi Nurminen, tervetuloa. Kiitos. Mennään suoraan asiaan, Ilkka. Pelicans on tehnyt uuden pelaajahankinnan. No joo, itse asiassa tehdään muutamia siirtoja tässä ja me siirretään kolme pelaajaa Heinolan pelittöjen kirjoilta Pelicansiin, eli Rukajärvi, Hurri ja Koivisto siirtyvät kirjoille, jotka tietysti on meillä ollutkin tässä talven aikana, ne siirretään loppukevääksi meille ja sitten me vaihdetaan Tapparan kanssa, tehdään vähän vaihtokauppaa, vaihdetaan Niko Tuhkanen sinne ja Pasi Puistola Pelicansiin. Tähän liittyy pääosin ensi vuoden sopimus molempien osalta, joka vaihtuu saman tien. Missä vaiheessa Puistola on pelikuntoinen? Hän on tällä hetkellä vähän loukkaantuneena. Puistola on varmaan parin viikon päästä pelikuntoinen toivon mukaan. Tietysti asia on tämä ensi vuoden sopimusten vaihto. Niin Pasi, otas heti kiinni tähän Kaimapojan tuloon puolustukseen. Joo, asioita, minkä takia Pasi Puistola yhteisöä tietenkin valittiin, niin on ne, että on voittanut pelaaja, kokenut pelaaja. Oikeastaan voisi sanoa melkein jo, että kaiken nähnyt pelaaja, mutta erittäin motivoitunut urheilija siellä sisällä vielä. On käynyt tuossa itsensä kanssa keskustelua ja haluaa vielä kerran pumpata itsensä ylös sille tasolle, missä todellakin pystyy pelaamaan. Ja haluaa tulla sen tekemään Lahteen, niin mikä se hienompaa. Ja pelaajana, mitä passa tuo, niin tuo ilman muuta luotettavuutta, liikkuvuutta, hyvää avauspeliä. Että kyllä me poika tunnetaan niin sanotusti erittäin hyvin. Ja vielä tuohon tavallaan tuohon motivaatiotasoon sikäli on hyvä liittää, että se, kun teillä on kuitenkin erittäin kova vaatimustaso joukkueessa, niin sä uskot, että vielä kokenut pelaaja tulee ihan uuteen ympäristöön, niin häneltä löytyy se uusi kipinä vielä. No en mä voi mihinkään muuhun kuin miehen sanaan luottaa, jos se silmästä silmään sen lupaa ja käy meidän kaa keskustelut siellä läpi ja asiasta keskustellaan oikeasti oikealla nimillä rehellisesti, niin kyllä tässä sen verran ihmisiä hyvin tuntee ja kun on entistäkin kontaktia passonkaan jo vähän sen, niin uskon siihen, että saadaan todella hyvä lisä meidän puolustukseen. Teillä on Pasi jonkun verran joukkue elänyt tämän kauden aikana. Mikäs siihen on syynä, että kuitenkin pelaaja on jonkun verran seurasta lähtenyt? Niin sä puhut. Mä puhun esimerkiksi Andrei Hakulisesta vaikkapa nyt. No me ollaan etitty sellaisia pelaajia, ketkä on todella sitoutuneita tähän muottiin ja valmiita tekemään mitä vaan oikeastaan Pelicansin eteen ja ennemminkin se Pelicansin eellä kuin se yksilö eellä. Ja sitten tietenkin määrätyllä lailla homma on aika kovaa ja raadollista. Ja sitten kun joku ei ihan hirveän hyvin siinä yhteisössä voi, niin silloin myös se yksilönkin kannalta parempi mennä katsoa jotain muita asioita. Että kaikki on ollut hyviä poikia, niin sanotusti. Ei mitään ketään vastaan. Päinvastoin. Kaikki on yrittänyt laittaa likoa kaikkensa, mutta ei ole sitten ihan niin kuin siihen rooliin, mihin ollaan ajateltu, tai ihan niitä odotuksia, mitä niin pystynyt kuitenkaan lunastaa. Ja sitten jos me ajatellaan isommassa kuvassa tätä rotaatiota, miten mä sitä itse ajattelen, myöskin aika iso pelaajamäärä meillä ja paljon käynyt kavereita Heinolassa, tullut takaisin näin, niin kilpailu on ainoa asia, mikä kehittää pelaajaa. Ja sitten jos me ajatellaan meidän nuoria pelaajia, niin kehittääkö se heitä pitkässä juoksussa ollenkaan, että ne pelaa sen 7-8 minuuttia liikaa silloin tällöin, vai kehittääkö se enemmän, että ne pelaa 7-8 minuuttia, sitten ne käy välillä pelaan puoli tuntia Heinolassa, milloin tulee ihan erilainen rooli, erilainen pelitempo ja erilainen vastuu. Et kyllä tässä on niinku aika monta asiaa, ettei tässä nyt niinku ihan yksittäisiä juttuja voi nipoa tuosta irti. Mutta sä ajattelet sillä tavalla tosiaan, ja teidän valmennusjohto ajattelee sillä tavalla, koska totta kai jääkiekko puhuttaa suurta yleisöä, että teidän tämä tämmöinen yhteisöllisyys, mitä te olette peräänkuuluttaneet koko ajan, niin se kestää tällaisia aika koviakin sisäisiä muutoksia kuitenkin. No kyllä, yhteisö kestää. Kaikki yksilöt ei kestä. Juuri siksihan niitä pitää tehdä. Saadaan vahva yhteisöllisyys. Koska tämä on tietysti tärkeä asia käydä läpi, koska jos mietitään ihan, niin kuin sanoit ihan oikein, että puhtaasti yksilön taitojen ja sen kannalta katsottuna, niin joitakin pelaajia ihmiset miettii, että minkä takia he eivät jatka Pelicansissa. Mutta tämä tuli selväksi. Miten se, Ilkka, mennään yleisesti tämän hetken Pelicans-tilanteeseen. Miltä näyttää talous?
No, talous näyttää huomattavasti paremmalle kuin viime vuonna vastaavaa aikaa. Ja tämä kausi on mennyt ihan hyvin. Me lähdettiin aika paljon takamatkalta tämä meidän valmentajavaihdos. Ja viime kauden tappio tietysti oli vähän raskas lähtökohta. Niin, ja sitten valmentajavaihdoksen osalta, joka tuli budjetin tekemisen jälkeen, niin tietysti tuli kustannuksia siitä, koska kaikki uudetkin valmentajat tuli sitten lisää siihen kustannuspuoleen, niin me ollaan saatu sitä käppiä pienennettyä tässä kauden aikana ja toisin sanoen taloudellisesti, toiminnallisesti tämä kausi on mennyt plusmerkkisesti ja tähän saakka näyttää ihan hyvälle ja tuskin se nyt hirveästi tulee edes muuttua siitä. Miten sä tarkastelet tätä nykyistä tarjontaa? Pelikanskin on tehnyt paljon töitä sen tapahtuman eteen ja saanut sen elämään ja siitä huolimatta vähän kaikkialla on sama keskustelu, että yleisömäärissä olisi toimimisen varaa. Eikö Lahdessakin on vähän sama tilanne yleisömäärän osalta? No, toimimisen varaa olisi. Ja me tehtiin tietysti aika maltillinen budjetti viime kauden jälkeen niin, että sen suhteen me ollaan pikkusen plussalla yleisötulojen osalta, mutta kyllähän toiveet oli korkeammalla, kiistatta. Ja tietysti me odotettiin sitä, että se olisi näkynyt enemmän nämä meidän toimenpiteet tässä, niin myöskin sillä puolella. Ja toiveessa on tulevaisuudessa, koska loppujen lopuksi se on kuitenkin se perustulolähde meille, joka on katteellisesti parasta tulosta meille ja tuloa, niin ilman yleisömääriä ja lipputuloja, niin tietysti se taso määriytyy sen mukaisesti. Mites Pasi, joukkue on pelannut ihan kelpolailla kaikilla mittareilla, koska se playoff-paikka varmaan on se ensimmäinen päätavoite. Mistä sun mielestä johtuu se, että vieraissa on selvästi syystä tai toisesta mennyt paremmin kuin kotiareenalla? Niin, siis suurimmaksi osaksi pelaa ihan kelpolailla. Mutta tietenkin, kun me katsotaan niitä tuloksia, niin nehän heittelee aivan liikaa. Onko siihen joku on syy? Siihen on muutamia syitä. Tietenkin alkuhan me ollaan lähdetty opettelemaan tätä hommaa alusta ja opettelee uusia tapoja ja muuta. Ja edelleenkin tehdään sitä. Mutta että liian monena iltana niin 3-5 yksilöä vetää ihan katastrofipäivä. Ei voi puhua, että koko joukkue pelaisi huonosti, vaan joku ottaa omia oikeuksia, tulee tyhmiä jäähyjä, tulee käsittämättömiä virheitä ja sitä kautta ne maksaa joukkueelle liikaa. Että kyllä tämä niinku, tässä on vielä kymmenkunta peliä jäljellä, niin kyllä tässä vesurilla saadaan karsia vieläkin, että saadaan ne asiat siihen tolaan, että ymmärretään, mitä on joukkueelle antaminen ja mikä on joukkueelta ottaminen. Yksilön vastuu tässä joukkueen urheilussa, niin sitä me ei vielä tajuta. Ei vaan osa ymmärrä, että osahan on nuoruutta, kokemattomuutta, mutta on siellä paljon muutakin sisällä. Mitä se muu sun mielestä on? Siis onko se, voiko sä käyttää sanaa välinpitämättömyys? Ei, mä en usko siihen. Mä en usko meidän joukkueessa, että siellä on kukaan välinpitämätön. Mä en usko, että siellä kukaan sitä tahallaan sitä yhteisöä. Mutta että jossain vaiheessa ehkä me saatetaan jopa yrittää liikaa ja sitä kautta tulee joku hölmöily. Niin onko tämä on aika mielenkiintoinen kysymys, koska tätäkin voisi ajatella niin kuin myöskin yleisön kannalta, että luoks tämä liikaa pelaajille paineita, että teillä on ollut niin kova rotaatio tässä kauden aikana, että te olette itsekin peräänkuuluttanut sitä, että nyt on kavereita raapii oven takana, jos ei peli kulje, niin eikö tämä vaikuta jo ihan suorastaan pelillisiin suorituksiin? No, mun mielestä jos se vaikuttaa pelillisiin suorituksiin, niin sille ei kyllä kilpaurheiluun kuulu, että kortteli liikaa sit palloilee, niin siellä saa rauhassa palloilla, että me on ammattisarja, ammattijoukko ja ammattijoukkojen vaateet. Ja olisikohan tässä se oppi, mitä me yritetään Lahteen tuoda, Antsa? Se on hyvä kysymys, koska tämähän koskee myöskin koko suomalaista urheiluelämää laajemmin, johon ei kannata nyt mennä, mutta suomalaisia monesti syytetään nimenomaan siitä, että jossain vaiheessa se kantti vaan loppuu syystä tai toisesta. Miten Silkka, katseethan on tietysti myöskin tulevaisuudessa aina seurassa, niin kuinka pitkälle on jo visioitu tulevaa kautta? No, se on pitkällä tietysti monessakin suhteessa. Sekä taloudellisella puolella suunnitelmat on olemassa ja joukkueen puolelta, niin meillä on varmaan reilu 20 sopimusta ensi kaudeksi, eli meillä on joukkuekin aika pitkälle kasassa ja siinä suhteessa pitääkin olla tässä vaiheessa aika pitkällä asiat. Sitten elää koko ajan periaatteessa tuonne vielä täyden vuoden eteenpäin ennen seuraavaa kevättä. Miten ulkolaisten pelaajien osalta, käydään vähän se läpi, niin Bladillahan lienee sopimus tulevaksi kaudeksi. Lasseni ja Bladilla sopimukset. Mikäs Potulnin tilanne ei ole vielä päätetty?
Ei ole päätetty. No sen verran täytyy nyt kysyä, kun sinä olet kuulemma oikein isällisesti käynyt keskustelua Ben Bladin kanssa, niin voitko lyhyesti ikään kuin siteerata, mitä te keskustelitte? No. Ihan, ja suomeksi mielellään, ei Lontoon kielellä. Joo, ei siis kysymyksessähän on yksinkertaisesti yksinkertainen tämmöinen työntekijä-työnantaja-asia, jossa työntekijältä oletetaan ja odotetaan sitä, että hän on työpaikalla, eikä siellä katsomassa ikään kuin itseään. Ja liikaa on liikaa. Eihän se, periaatteessahan se on näiden asia ja valmennuksen asia niin kuin pelaajien osalta. Totta kai. Mä voin sä tähän sanoa, että me ei kyllä tarvita apua siinä, että kyllä me saadaan pelaaja kuri, jos me halutaan. Joo, ei se ole kurikysymys, mutta vaan se on yksinkertaisesti tämmöinen palkanmaksaja kautta palkannauttija, niin nämä varmasti saa kuri ja sitähän se onkin kysymys. Ja jossain vaiheessa se on vaan hyvä käydä semmoinenkin keskustelu. No niin, Pasi, ota nyt kantaa tähän sitten tähän yleisesti. Tämä otetaan Ben Bladiin ensin, että mikä se tilanne on? Onko puheita pidetty? No, puheita on tietenkin pidetty enemmän ja vähemmän. Sanotaanko näin, että on asioita, mihin ei ole puututtu ja on asioita, mihin on puututtu. Niitä mä rupean tässä julkisesti yksilöimään, mitä ne on. Mutta totta kai, niin kuin mä puhun yksilön vastuussa yhteisössä, niin se koskee myös häntä. Onko hän ymmärtänyt sen? No mä luulen, että pikkuhiljaa rupeaa kohta menee perille. Että aika pitkään on mennyt, mutta jos me otetaan taas sitten isommassa kuvassa kantaa kaikkiin näihin asioihin, niin mä oon jostain asioista sarjajärjestelmän kanssa pelikielosta samaa mieltä, mutta jostain todella paljon eri mieltä. Tämä on mielenkiintoinen kysymys, koska totta kai siellä on paljon sellaisia asioita, mitkä sen pelikielon, tai hän on ansainnut niistä pelikielon, mutta onko tässä käynyt nyt pikkusen niin kuin joidenkin pelaajien osalta, että hänestä on tullut kuitenkin jo ensimmäisellä kaudella silmätikku? Niin, kulttipelaaja. Määrätynlainen, ikävällä tavalla jäänyt vähän hampaisiin, tosin itse aiheuttanut monen asian. Onko Benillä semmoinen pikkusen väärä käsitys ollut niin kuin SM-liigan tästä ikään kuin tästä pelifilosofiasta ja siitä, että minkälaista täällä on tuomaritoiminta, koska hän tulee kuitenkin Pohjois-Amerikan saaristo, jossa pikkusen enemmän tuota keppiä saa heiluttaa? No, ehkä meillä on kaikilla ollut se, koska meillä on oikein osattu osaa ohjeistaa pelaajaa, että otetaan tässä ihan omaa pikkisekin. No niin, Pasi, sitten hei, myöskin katsetta tulevaisuuteen. Käydään erittäin kiivasta ja mielenkiintoista kamppailua playoff-paikoista. Mikä on tämän hetken Pelikanssin isku? Meneekö Pelikanss tänä vuonna playoffeihin? Kuka sen tietää? Kyllä me uskotaan, että me mennään. Ja sä puhut, että meneekö vai ei, niin kyllä me vielä tähtäillään johonkin muuallekin. Että se muu on? No sinne ylemmäksi, mahdollisimman ylös, mutta totta kai kun tässä ollaan aikaisemmin puhuttu, että se tekeminen heilahtelee vielä päivästä toiseen liikaa, tulee niitä yksilön virheitä, ne pois, niin me voidaan ihan oikeasti joka ilta voittaa, että kyllä mulla siihen niin kuin usko ja luottamus on vieläkin ja en mä suostu ajattelemaan, että me mennään johonkin. Seuraava peli on tärkein tapahtuma, miten me siitä saadaan se 3 pistettä, että totta kai toiveessa on, että pitkälle kevääseen pelataan, mutta ensin pitäisi pelata nämä runkosarjat loppuun ja näissä peleissä pärjätä. Että. Ja sitten Ilkka, vedät vielä yhteen tällaisen lahtalaisen kiekkoilun vähän tulevaisuutta. Tässä nyt vähän jo visioitiin sitä, että koko ajan pitää töitä tehdä, mutta miten sä näet itse tämän? Millä tavalla yleisöä saadaan mukaan, millä tavalla talous kestää ja niin edelleen? Onko siihen mitään ihmelääkkeitä? Ei siihen varmaan mitään ihmelääkkeitä ja tietysti lähtökohta on se, että osaa rakentaa budjetin kautta yleisömäärä realistisesti niin, että me pärjätään sillä. Ja sitten me mennään sillä tasolla, että me periaatteessa voisi sanoa, että saadaan sitä, mitä ansaitaan. Ja tätä pystyy tekemään pienemmällä yleisömäärällä, pienemmällä budjetilla. Sitten ollaan ehkä vähän alemmalla tasolla. Ja tavoitteena on tietysti saada näitä niin playoff-pelejä, joista tulee lisätuloja. Ja sitten koittaa kaikin keinoin kaivaa niitä lisätuloja eri asioista. Ehkä tämä pelkkä peli ja yleisötulon osuus on koko ajan vähentynyt ja prosentuaalisesti siitä budjetista se on vähentynyt. Ja sitä varten meillä on esimerkiksi tämä ravintolayhtiö eriytetty ja siinä näkyy heti tämmöistä niin kuin yksi hyvä kivijalka meille, jossa me voidaan hakea kasvua ainakin tiettyyn rajaan saakka ja tämmöisiä tietysti täytyisi vaan saada lisää. Pasi, onko teillä nyt sitten riittävät työkalut valmennusjohdolla seuran puolesta rakentaa hyvää tulevaisuutta Lahdessa? No miksei olisi, että kyllä se enemmän tekemisestä on kiinni ja jos puhutaan niistä joukkoista, niin kyllä me hyvin pitkälle luotetaan tähän meidän sapluunaan myös ensi kaudella ja niihin pelaajiin, ketä on ollut tässä yhteisössä jo vuoden, että
ne kuitenkin jo tietää, mitä tämä asia on ja meidän vaatimukset, meidän tavat tehdä asioita, niin mä uskon, että se parantaa meidän tekemistä jo tulevaisuuteen aika paljon se, että tiedetään, mitä tuleman pitää. Ja sitten Pasi vielä tähän ikään kuin kauniiksi lopuksi on pakko sanoa se, että kun te vaaditte pelaajalta, ja se on hienoa, että suomalaisilta urheilijoilta vaaditaan jotakin, niin mites kestääkö valmentajien psyyke ja kestääkö valmentajien kantti, niin että pysytään tuossa samassa ruodussa mukana? Kyllä runtua tulee valmentajille myös, että kyllä meillä on ihan oma miinussarakeboksi tuolla, no, että mieluummin omaa kättä pystyyn kuin syyttävä sormi muualla. No tämähän on hyvä päättää. Kiitoksia Ilkka Kaara, kiitoksia Pasi Nurminen. Kiitos.